historiallinen almanakka vuodelle 1761. Ja sitten jotenkin niin kuin ajattelee, että oikein niin kuin tulee sellainen olo, että oh, ja sitten kun vähän katsoo sitä, ja tota noin, no täällä on tietysti tämmöisiä hyvin tarkkoja pieniä merkintöjä, mutta sitten tota noin, täältä löytyy myös tällaisia. Oi. Ja näitä löytyy sitten kyllä muistakin kirjoista, että tota, tavallaan jossain vaiheessa me ajateltiin, että voitaisiin järjestää semmoinen niin kuin muinaiset töhryt. Mä kannatan. Näkee, että ihminen on niin samanlainen aina vaan. Kuka kuvittelee, että se on jotenkin nykyajan juttu, että niin. Töhritään kirjoja? Se on niin, ihan hullua. Niin, ja myös sille tietynlaiset piirrokset, mutta niin. Ne on niin kuin ihan samanlaisia. Niin.